Mutta tällä menolla niin Benetton talli ei nyt ihmeemmin varmasti vielä juhli Japanissa, jos Hill säilyttää tuon kakkospaikkaa. Se ja siellä jälleen ulosajo Lacoste. Ensikertalainen. Liukastunut radalta ulos. Ja tyypillisiä ranskalaisia eleitä. Miten tässä voi käydä näin? Viimeinen, ainoa ensikertalainen, joka ai, siellähän on kolme, kaksi muuta autoa. On Mika Salo, ja nyt siellä rupeaa tapahtuu sitä pyörimistä, josta juuri siellä puhun. Siellä on Alboreto. Luoti suoraa tietä, mutta jos siellä on, ja tien pinnalla on paljon vettä, niin sit saattaa Alboreto tapahtua ihan mitä vaan. Siellä Michele Alboreto. Alboreto, ja sitten oli vielä kolmaskin auto tuossa samassa sumassa. Kolme autoa jäi sinne, mutta vaikutti siltä, että lootusautoja noista ei ollut yksikään. Nyt jäi epäselväksi, kuka oli tuo kolmas kuljettaja. Siellä tässä on Luigi Martini, eli tallikaverit ainakin ovat ulkona. Eli nämä kaverukset ottivat mittaa toisistaan, ja sitten Lacoste vielä oli siinä paketissa mukana. Toivottavasti nyt nähdään tuo tilanne vielä myöhemmin. Ohjaaja ei ole pystynyt syystä tai toisesta taltioimaan, tai kameramiehet eivät ole saaneet näitä ulosajoja kovinkaan tässä hyvin. Nyt tulee. Se tulee. Siellä menee Fittipaldi tuolla, ja siellä se on tuossa lähtösuoralla suoraan.